Tänään asennetaan Root viipainen sisustuslevyä. Tää on tämmönen komposiittilevy, koostuu muoviytymestä, sitten se on alumiinikerros, jossa on sitten erilaisia kuoseja. Nämä levyt on isoja, eli me saadaan lähes saumaton pinta näillä aikaiseksi, mutta siitä huolimatta, että nämä on isoja, niin on helppo käsitellä, koska tää painaa vaan noin 3,5 kiloa neliötä. Tänään remontoidaan tämmöistä pientä vessaa, ja tämän koko on semmonen, että meillä tulee tulemaan vaan saumoja tänne nurkkaan. Mutta jos me tarvittaisiin jatkaa levyä, niin sen voi tehdä lähes huomaamattomasti puskusaumalla tai sitten profiililla. No niin, siinä on ensimmäinen levy sovitettu paikalleen ja vähän jouduttiin sitä taivuttamaan, että saatiin tästä pienestä oviaukosta sisään, mutta se on yksi ominaisuus myös, mikä helpottaa tätä asennusta, että tää vähän joustaa tää levy. Joo, nyt kun ollaan mallattu, että levy sopii, niin otetaan kalvo pois tästä ennen vielä liimaamista. Sitten liimaa seinää. Asennusliimassa käytetään polymeeri MS-tyyppistä liimaa tälleen kuivistiloissa. Tässähän on nyt kaiken A ja O se, että me saadaan tarkat mitat tästä. Ja saneerauksessa meidän pitää myös huomioida se, että seinät ei ole aina ihan suorat, vaan ne voi olla tälleen salmiakkina. Mutta sekin on helppo mittaa, sit kun meillä on esimerkiksi laaseri tai sit ihan pitkää latupassia, saa myös sit ne mallattua. No niin, levyt on siinä. Nyt ei muuta kuin silikonit nurkkiin ja sitten tila on käyttövalmis heti kun silikonit on kuivunut.